Tämä tutkimuskokonaisuus on poikkeuksellisen laaja. Se on myös metodiltaan erilainen. Siinä oli 7 toimialaa, yli 400 mainosta, 120 syvähaastattelua ja sen lisäksi vielä tehtiin semioottiset analyysit näistä mainoksista. Tavoitteena oli saada aikaan työkalu, joka auttaa brändäämisessä. Ja niinpä me käsittelimme tämän laajan tutkimusaineiston visuaalisesti taiteen teorian sääntöjen mukaan ja sitten erikseen vielä tarinallisesti, että millä tavoin, mitä me löydämme sieltä, millä tavoin brändit voivat positioida itseään näillä visuaalisella ja tarinankerronnan keinoilla. Ja visuaaliset keinot selvästi jakautuivat joka toimialalla taiteen teorian perussäännön mukaan, että ollaanko staattisia vai dynaamisia, eli ollaanko rauhallisia, arvokkaita, harmonisia vai ollaanko jännittäviä, seikkailevia, riskiä ottavia. Ja sitten me loimme siihen niin ikään sellaisen yleisen ulottuvuuden, orgaaninen, urbaani, koska sillä tavoin ne näyttävät jakautuvan, että siellä oli orgaania ja luonnonläheisiä, pehmeitä, rauhallisia ja sitten oli näitä urbaaneja, tehokkaita, jännittäviä, äkillisiä, räjähtäviä visuaalisia ilmiasuja. Ja totesimme sen, että jo pelkästään värit ja typografiat ja muodot viestivät, ovatko ne pehmeitä ja pyöreitä, eheitä, orgaanisia vai ovatko ne teräviä, sirpaleisia, aggressiivisia, voimakkaita. Ja näistä saadaan 4 eri yhdistelmää. Tyypillisemmät ovat ne staattinen, orgaaninen tai urbaani, dynaaminen. Ne ovat ikään kuin ne ääripäät. Staattinen ja orgaaninen on paikallaan oleva, rauhallinen kuva kompositioltaan, eheä, keskitetty ja siinä on käytetty pehmeitä, pyöreitä muotoja ja pehmeitä, luonnonläheisiä värejä, joko pastelleja tai sitten ruskealla taitettuja tai luonnollisia, luonnossa ilmeneviä värejä, mutta ei kovia eikä voimakkaita. Sitten tämä ääripää siihen on tämä urbaani ja dynaaminen, joka on sekä voimakkaita, kovia, erittäin teräviä värejä, että kovia, teräviä muotoja, että sitten vielä sitä liikettä, joka on diagonaalilinjassa viistossa, lentelee jompaan kumpaan suuntaan. Ja sitten näiden ääripäiden väliin muodostuu 2 tällaista ristiriitaista lokeroa. Ja staattinen ja urbaani on tästä perusmuodosta hillitympi vaihtoehto, jolloin halutaan olla hyvin kaupunkilaisia, hyvin tulevaisuussuuntautuneita ja sitten kuitenkin rauhallisia. Ja silloin käytetään voimakkaita värejä, mutta ollaan rauhallisia. Ja sitten taas tämä orgaaninen ja dynaaminen on sellainen, että siinä käytetään herkkiä värejä, herkkiä muotoja, pehmeyttä, mutta joka on liikkeessä, joka onkin kiinnostavasti viistolinjaista ja sillä tavalla niin kuin elävää.